Tervetuloa ATK-hetken pariin. Tervetuloa ATK-hetki-podcastiin. Mun nimi on Antti Akonniemi ja täällä on Vesa Vänskä paikalla. Ja sitten meillä on ihan mahtava vieras Markus Oksanen. Tervetuloa. Ja ennen kuin päästään sut vauhtiin, niin kerrotko kuka oot, mitä teet? Hei, kiva saada kutsu. Tämä on mun elämäni ensimmäinen podcast. Noniin. Tässä ollaan nyt uuden parissa. Mä olen Markus. Mä olen aikoinaan hyvin tänne harvinainen elukka kaupungilla, että meitä ei ollut monta tämmöistä niin kuin startup-juristia. Tavallaan, eikä mä pöhisen kasvuyhtiöiden kanssa, primäärisesti teknologiayhtiöiden. Ja olen tehnyt sitä 2000-luvun alusta asti, että mun ensimmäinen työpaikka oli startuppi. Ja sen takia mä tavallaan ajauduin tähän startup-maailmaan ja en ole sieltä sitten päässyt pois. Että mä jeesailen kasvavia tekkiyhtiöitä. Muistatko muuten tämmöisiä ensimmäisiä startup-tapahtumia, missä olet ollut? Joo, muistan hyvin, että siis kaapelitehtaalta lähti aikoinaan Slassiin. Ja siinä niin kuin nojaatiin, kaapelilla on se yksi baari. Ja siinä nojaatiin se niin kuin baarin siinä kulmalla ja tilattiin oluita. Ja silloin sä saat tavallaan niin kuin, sä saat tilattua oluen Slassista nostamalla kättä. Että ihmisiä oli sen verran paljon. Joo. Verrattuna nykyiseen Slassiin. Olitko muuten sattumalta, muistatko semmoista konferenssia kuin LevEp Ranskassa, minne ajettiin saunarekka? Suomalaiset lähtee startup-maailmaan, niin tälleen se toimii. Sitä en muista, mutta tämä on ollut varmaan 2008 tai jotain semmoista, mutta kun piirit oli silloin pienet ja sitten se oli hyvä sille, että kaikki startupit lähti LevEpiin, eli noin 20 firmaa. Siinä on vähän eri meininki. Yksi hyvä kaveri siihen aikaan oli tämmöinen traveling salesman, joka kulki semmoisen... Kristo Ovaska. Ei Lawson. Lawson, joo. Ajo tämmöisellä pakulla ympäri Suomea ja ympäri Pohjoismaita. Ja mä en tiedä, mistä hän puhui ja mikä hänen tavallaan niin agenda oli, mutta se oli se tavallaan sitä sen ajan kuin pöhinää. Olikohan se silleen, että sillä oli eka se pankkistartuppi ja sitten se otti tänne, että se lähti kiertämään. Joo. Ja sitten tämä toinen founderi, hän kiertää kanssa pakettiautolla ja koiran kanssa. Näin on jo. Tämä on niinku hauska. Mutta mielenkiintoinen tausta. Ja siis Vesa, mistä me tänään tullaan puhumaan, koska mun valmistautuminen oli toiseen asiaan. No meillä tosiaan on tullut enemmän ja enemmän eteen sitä, että halutaan kokouksissa, että etäkokouksissa käyttää niinku tekoälytyökaluja siihen, niinku, että nauhoitetaan ne kokoukset ja sitten kai usein se on että tiivistelmä siitä ja sitten tätä niinku sisäisesti puhuttu, että miten tämä niinku vaikuttaa niihin kokouksiin ja mitä meidän pitäisi olla mieltä siitä, että onko se niinku ok vai ei ja sitten mietittiin tätä just oikeudellista näkökulmaa ja kyseltiin, että kukakohan tästä voisi tulla juttelemaan ja sitten saatiin asiantuntija, joka voisi olla tällä teknologisesti valveutunut ja sitten oikeudellisesti niin kun tietää näitä asioita, meille vieraaksi. Mm-hmm. Aihe on tosi kiintoisa. Kun mä se ensimmäisen kertaa kuulin, niin mä vähän ajattelin, että tämä ei ole ehkä mun aihe, että tässä niin haetaan tämmöistä niin tietosuojapohdintaa, että voiko ja miksi ei voi nauhoittaa. Ja tietosuoja tavallaan, se on osa kaikkea tätä niin tekki-juridiikkaa nykyään, mutta se ei ole niin mitenkään mun niin lempiaihe. Mun mielestä tämä tavallaan, ei tätä niin maailmaa niin tietosuojalla rakennetta, eikä se ole, täytyy huomioida, mutta se ei ole niin semmoinen. Mua kiinnostaa paljon enemmän niin kuin esimerkiksi sopimukset, mua kiinnostaa tekoäly, tämmöiset tavallaan, millä niin kuin rakennetaan asioita ja viedä asioita eteenpäin. Mutta sitten kun mä aloitan vähän miettimään, niin itse asiassa tämä tietosuoja itse ihan vaan niin kuin tavallaan vähän niin kuin jäävuoren huippu. Tässä tavallaan ne kiinnostavat kysymykset on itse asiassa juurikin näitä niin kuin tavallaan sopimusmaailman niin kuin asioita,
ja tekoälyasioita. Niin, no mä oon ehkä samaa mieltä, että jos vähän syventää tätä pohjustusta, niin just se, että okei, kaikki mitä niin kuin kokouksissa sanotaan, ruvetaan nauhoittamaan, niin sittenhän siinä on mahdollisuus siihen, että vähän silleen, että kaikki mitä me sanotaan, siitä muodostuu jonkinlainen sopimus, koska sitten siihen voidaan milloin tahansa palata, että niin täällä 3 vuotta sitten, niin kuin tänä torstaina, niin sanoit tällaiset asiat. Ja sitten mahdollisesti se just tämä, että mitä niistä, että vaikka siitä tehtäisiin tiivistelmä ja kaikki voisi lukea sen tiivistelmän läpi ja niin kuin hyväksyä vähän tämmöinen meeting minutes, että kaikki on samaa mieltä siitä, että mistä siinä kokouksessa on puhuttu, mutta sitten jos ne jää ne audiotallenteet tai se transkripti sinne, niin että palataanko siihen ja sitten just tästä se vähän silleen yksi askel eteenpäin, että mitä tapahtuu yhteistyölle, jos koko ajan sä ajattelet niin kuin sitä, että mun sanoja niihin voidaan palata ja niitä voidaan käyttää mua vastaan tulevaisuudessa, niin tuleeko sitten niin kuin kaikesta tällaisesta kanssakäymisestä vähän semmoinen niin kuin sopimusneuvottelu tai että joku oikeussalidraama, että ei vaan saa sanoa mitään väärää, mitä vastapuolista voisi niin kuin hyväksikäyttää tulevaisuudessa. Joo, musta tuntuu, näitähän alkaa näkyä näitä tämmöisiä tekoäly, sen lokkaantuu joku tämmöinen tekoäly. Koodin sisään Teamsiin. Sen mä huomaan, että se ei vaikuta ainakaan mun niin viestintää tällä hetkellä ollenkaan. Mutta mä veikkaan, että kun tulee se ensimmäinen keisi, missä jossain riita-asiassa se ratkaiseva näyttö löytyykin tavallaan tämmöisen tekoälyn tekemästä litteroidusta tavallaan aineistosta, missä todetaan, että tässä osapuoli nimenomaisesti lupasi jotain tai antoi ymmärtää jotain. Niin. Ja se ratkaisee sitten jonkun IT-sopimusprojektin riitaisuuden, että sitoutuuko toimittaja vai eikö sitoutunut tekemään jotain. Ja se on ratkaiseva näytö tätä AI:n möyhentämästä litterasta, niin sitä alkaakin varmaan vaikuttaa. Vaikuttaa. Mä en tiedä, onko se hyvä vai huono, että muistinpanoja tehdään tälläkin hetkellä. Tämähän on vaan tavallaan tämmöistä niin kuin massatason muistiinpanojen tekemistä. Mä pidän sitä jotenkin ihan niin kuin selvänä, että ainakin semmoisessa niin kuin tilanteessa, missä on niin kuin tavallaan tarve ja halu tunnistettu, että voidaan haluta palata niihin niin kuin keskusteluihin, mitä on käyty. Mun mielestä se on tavallaan ihan selvä, että mietin vaikka itseäni, että mikä neuvon mä annan asiakkaalle, että alatko nauhoittaa tavallaan vaikka kun neuvottelet IT-toimitusta tai IT-hankintaa, niin neuvotteletko ne tavallaan toimittajalupaukset tai sen toimituksen aikana ne projektiryhmän keskustelut, niin nauhoitatko vai etkö nauhoittaa, niin eihän sen tavallaan neuvonanto jatkossa voi olla mitään muuta kuin, että totta kai nauhoitat. Että sieltä vaan tavallaan muuttuu, että se ei vaan sieltä ole mahdollisuus, vaan se on jopa se on tavallaan toimintatapa, että ei sitä voi muuten edes ajatella toimivansa, koska sieltä voi tulla se tavallaan ratkaiseva näyttö. Ja onhan tuommoinen näyttö, minkä sä pystyt sen sijaan, että riidellään tavallaan tyypillisesti se keskustelu tavallaan on se, että yksi sanoo yhtä ja toinen toista. Ja ei ole mitään objektiivista tapaa tavallaan kertoa, että kumpi meistä muisti asian oikein. Kyllä. Mutta nyt sulla on se tavallaan täysin kiistaton litteroitu keskustelu, niin onhan se näyttövoima ihan valtava. On, ja sitten tuossa on mä näen tuossa, jos miettii pelkojen kautta, niin se, että jos mä nauhoitan ja Vesa ei nauhoita ja mä en jaa, niin sitä nauhoitetta, niin se on vähän epäreilu tilanne, niin sit varmaan Vesan oikeusturvan kannalta niin olisi hyvä, että Vesakin nauhoittaa, jos kyse on semmoisesta asiasta, missä ei välttämättä luottamusta ole. Musta tuntuu, että toi pelko, mitä Vesa tavallaan kertoo siitä, että miten niitä tulkitaan ja muuta, niin sit siinä on myös voisi veikata, että monella se, että se konteksti, missä se lause on sanottu, niin saattaa tavallaan, että jos tekoäly vaikka summaa jotain, niin voi olla, että mä oon sanonut jotain, mutta se ei ole ymmärtänyt sitä kontekstia, että sitten pitäisi oikeudessa soittaa se 15 minuuttia ääninauhaa sieltä, että ihmiset ymmärtää, mistä mä puhuin, niin toi konteksti saattaa yhteenvedoissa kadota,
Mutta musta tuntuu, että just toi, mitä Markus sanoi, että kyllä niinku suuren osan varmaan kannattaisi tällaisissa tilanteissa, varsinkin jos muut nauhoittaa, niin nauhoittaa sitä. Niin. Ja ehkä se yhteenveto ei ainakaan mun mielestä ole niin ongelmallinen, koska sitten voi olla silleen, että väärin yhteenvedetty ja sitten se voidaan niin kuin voidaan kiistää sen yhteenvedon tavallaan oikeellisuuden. Mutta siis tämmöinen niin tavallaan litteroitu keskustelu, niin sehän on tavallaan aika vahvaa näyttöä. Mutta mä jotenkin ajattelen ylipäätään tästä niin kuin nauhoittamisesta, että no eikä tästä tule se niin kuin juridiikka, että ne tuskin on niin kuin ääninauhoja, mitä arkistoidaan. Koska niin kuin äänen nauhoittaminen ja äänen arkistointi, niin se on niin kuin juridisesti paljon ongelmallisempaa kuin tavan tekstuaalisen aineiston. Ääni on meidän niin kuin kunkin niin kuin oma, se on niin kuin meidän henkilötieto. Se on niin kuin, sun ääni on tavallaan just sun juttu, ja jos sun ääntä joku käyttää, laittaa sun tavallaan äänelle jotain muuta sisältöä kuin mitä sä oot itse prosessoinut, niin se on aika niin kuin spooky ajatus. Ääni on niin kuin tavallaan hyvin henkilökohtainen. Ja siksi niin kuin ääni on niin kuin henkilötietoa, ja sä tavallaan, sulla on oikeus määrittää, miten sun ääntä käytetään, ja mulla on oikeus määrittää, miten mun ääntä käytetään. Ja siksi se niin kuin äänen tallentaminen on niin kuin selkeästi niin kuin juridisesti haastavampaa kuin tavallaan niin kuin litteroidun tekstin. Kun se litterointi poistaa sen äänen sitten. Sitten se on vaan niin kuin dataa, se on niin kuin tavallaan vaan firmojen dataa, mitä tavallaan firmat on täynnä. Omaa ja vastapuolten tavallaan kyllä, keskusteluja. Tai vihot, muistiinpanoja ja muita. Mutta sitten taas tavallaan, kun se äänestä mennään siihen niin kuin litteroituun muotoon, niin siitähän katsoo just sitä vaan se keskustelun dynamiikka. Siis tavallaan, että niin kuin millä äänen painolla asian sanottuu. Niin kuin mikä se tavallaan se tilanne, tunnelma, asetelma, se tavallaan katoaa sitten samalla. Niin. Tavallaan, että siinä mielessä tavallaan se teksti ei ole kuitenkaan ihan sama kuin se tavallaan se autenttinen tilanne. Miten tuommoista muuten oikeudessa ylipäänsä niin kuin pohditaan? Koska se just, että musta niin kuin on tosi, no just se Mikael Jungner läppä tuosta aikaisemmasta jaksosta, mistä puhuttiin, niin se, että mitä Vesa sen sanoi, niin mä olin silleen, että no, toi ei ollut enää edes hauska, tai silleen, että oli vaan joku asia. Mutta se, että on niin paljon eri tapoja sanoa asioita, mutta musta tuntuu, että mä oon ainakin ajatellut aina jotenkin silleen, että oikeudessa on silleen, no ehkä ääninauha, jos se löytyisi, niin eihän tää tyyppi voi olla tosissaan ja sitten äänestetään. Niin, tai miten litteroidaan joku silleen niin kuin hyväksyvä hymähdys tai paheksuva hymähdys. Vitsailen hän totesi. Litteroissa on vähän tämmöisiä välillä, eikö ne litteroikin vähän sitä äänenpainoa? Joo. Silleen sarkastinen nauru. Mutta äänen omistaminen ja tavallaan se, että se on sun, niin on tosi mielenkiintoinen varsinkin tekoälyn näkökulmasta, koska se, mä katson tuossa kelloa 12 minuuttia, on nyt tehty podcastia. Mä veikkaan, että tuossa 20 minuutin kohdalla meillä on riittävästi sun ääntä sille, että me voitaisiin tehdä sulle oma podcasti. Niin, aivan. niin, se on niinku pelottavaa ja sitten videoavatarit ja kaikki tällaiset, se on mielenkiintoinen, mutta mä en ollut miettinyt sitä just silleen, että tavallaan, että se on sun niin kuin omaisuutta, se sun ääni. No sitä vaan se tekee siitä vaan, silloin me tullaan tämän tietosuojamaailmaan. Ja silloin se niin kuin edellyttää sitä, että sitä täytyy käsitellä niin kuin henkilötietoa. Täytyy olla luvat, täytyy olla perusteet, täytyy olla säilytysajat, täytyy poistaa, jos vaaditaan. Siis tulee tavallaan tämä koko niin kuin tietosuoja niin kuin juridika-apparaatti. Mutta taas sitten kun sä niin litteroit, niin sitten mennään tavallaan tätä niin big data-maailmaa. Eli tavallaan lähtökohtana se, että sä käpistelet vaan tämmöistä niin kuin tietoa, minkä sä voit tavallaan pyöritellä just siihen asentoon, kun sä haluat koskaan, ja niin kuin hyödyntää sitä just niin kuin kaikissa asiayhteyksissä, mitä sä vaan keksit. Joo. Ja säilyttää sitä tavallaan myös semmoista niin kuin tulevia tarpeita varten, mitä sä et pysty niin kuin identifioimaan. Sä vaan niin kuin varmuuden vuoksi keräät kaiken data. Tämä vaan tämä niin kuin tämmöinen big data-mainen ajatus. Ja se ei ole tavallaan mahdollista äänen kanssa. Sä et voi vaan niin kuin tallentaa, jos mä nyt joskus tätä ehkä tarvii. Mutta dataa sä voit tallentaa tavallaan tällä tavalla. Eroiko toi, niin kun jos miettii silleen, siis Suomen lainsäädäntö, EU ja jenkit, onko sinulla siitä ymmärrystä, koska siis musta tuntuu, että ainakin nuo kanavat, mitä mä nyt seuraan ja on silleen, niin ehkä niin kuin erotusta ei ole tehty. Ei ole ehkä sieltä tehty ylipäätään, musta tuntuu, että tämmöinen niin kuin tavallaan massatallentaminen
mitä tämä nyt niin kuin olisi. Niin musta tuntuu, että se on niin kuin uusi ilmiö, mikä niin kuin nyt tulee. Tämä on niin kuin mielestäni niin massamuistiinpanojen tekemistä, tämmöinen niin kuin tavallaan litterointi, että miten tuomioistuinsa, siis sinne kuskataan kaikki aineisto tuomarin pöydälle, sitten todetaan, että te päätös. Näin se menee. Ja sitten tuomari ihmettelee, että ei hyvänen aika. Mutta pakko on päätös tehdä. Että kyllä se tuomarihomma, sehän on niin kuin viho viimeinen. Sinne kipataan kaikki ja kaikki se ottaa vastaan. Ja oli se niin kuin tavallaan tullut mistä tahansa se aineisto, oli se laillista tai laitonta, niin kaikki se ottaa vastaan. Kaikki kelpaa ja kaikki vaikuttaa. Ja tavallaan meillä on tämmöinen niin vapaa näytön arviointi Suomessa, että sitten tuomari kaikessa viisaudessaan katsoo, että mitä on näytetty ja mikä on jäänyt näyttämättä ja päätyy sitten ratkaisuun. Ei ole ihan helppo homma. No ei varmasti. Mutta sitten on se kuitenkin tavallaan se teksti, niin kun, sen näyttövoima on vaan kauhean vahva, että, koska niinhän se on, että kun tavallaan sit jos itse joutuu palaamaan johonkin vanhoihin tilanteeseen, niin me kaikki tiedetään sen, että ne tilanteet on sekä niin kuin muuttunut omassa mielessä moneen kertaan, niin kuin, saat niin kuin kuvittaa, muisti vaan toimii niin, että ne asiat muuttuu, kun aikaa kuluu, ja sitten tietysti jos on joku oma intressi siinä asiassa, niin sähän painotat se just niin kuin, Kyllä. Niin kuin sä haluat. Eli tavallaan, että kaikki mikä ei ole paperilla, niin se on täysin, se on hyvin sattumanvarasta sitten, mitä siitä muistetaan. Niin, se on itse asiassa myös ihan mielenkiintoista, että miten se vaikuttaa ihmisen semmoiseen vaikka omakuvaan. Se, että jos me niin kuin nyt ruvetaan silleen, että täällä nämä kaikki on litteroituna, sä voit milloin vaan käydä lukea, tai että ehkä, mä tiedän miten, emme varmaan ymmärretä vielä, että miten muisti toimii, mutta mun mielestä se oli mielenkiintoinen heitto, että ehkä muisti toimii niin, että me ei muisteta sitä alkuperäistä muistoa ikinä, vaan se edellinen kerta, kun me ollaan sitä muisteltu, että sitten me palautetaan se mieliin, ja sitten myös se semmoinen niin kuin psykologinen integriteetti, että me yritetään olla kokonaisia ihmisiä, niin sitten me niin kuin sitä semmoista niin kuin, just sitä eriäväisyyttä, että jos mä oon nykyään erilainen ihminen ja mä en tekisi jotain, niin sitten se niin kuin vähän muuttuu siihen suuntaan ja sä jotenkin selität sitä, että sen nykyisen minäkuvan näkökulmasta, niin sitten jos aina pystyy palaamaan niin kuin tasan tarkkaan niihin, niin onko se silleen, että me ei pystytä muuttua enää niin paljon ihmisinä. Meidän pitää jotenkin pitää sitä sellaista niin kuin integriteettiä yllä tässä näin koko ajan. Että Niin, ja näin varmaan niin kuin humanistin niin kuin puheenvuorona näin varmaan, mutta sitten kun mennään niin kuin business-transaktioihin, niin, kyllä. Täytyykö meidän tavallaan niin kuin pystyä palauttamaan mieleen mikä muu kuin se tavallaan autenttinen tilanne, kun joku sopimus tehtiin tai joku lupaus annettiin, että mutta kyllä se niin kuin, kyllä mä ajattelen, että tämä tulee muuttumaan nyt varsinkin tavallaan semmoisten kaikkien niin kuin riitaisimpien tavallaan liiketoiminnan sopimuskäytäntöjen yhteydessä, mitkä nyt liittyy mun mielestä nimenomaan tämmöiset, joku lupaa tehdä jotain, eli urakat, toimitukset, projektit, nehän on kaikkia niin kuin niitä riitaisimpia. Niin kyllä mä niin kuin, ja niistä riidellään useasti tietysti alkuperäinen sopimus, mutta varsinkin, niin kuin, että mitä projektin aikana, niin kuin, oliko tämä lisätyöt, kuuluuko tämäkin skouppiin. Siis nämähän on niin, mistä riidellään. Se ei mitään korkeata juridiikkaa, vaan se on ihan näyttökysymys, että mitä on sovittu, kuuluuko tämäkin tähän toimituksen sisältöön vai ei. Ja nämähän on sitten tavallaan, kyllä mä ajattelen, että nämä niin kuin tavallaan ne keskustelut on silloin syytä ja kannattaa niin kuin ottaa litteroida, koska kaveri voi sen tehdä joka tapauksessa. Mitäs tuommoisessa tilanteessa mä mietin silleen, että miten itse toimii, ottamatta kantaa silleen, että olisi pohtinut hirveästi nauhoitusta, mutta sanotaan nyt, että on palaveri, toinen osapuoli nauhoittaa sen, ehkä itse nauhoittaa sen, mutta että laittaa sähköpostin sen jälkeen silleen, että sovittiin, että tehdään tällaiset näin, niin kuin tavallaan yhteenveto siitä, mitä päätettiin. Koska sitten tavallaan, että mä näen sen silleen, että jos se toinen osapuoli on eri mieltä siitä, mitä päätettiin, niin nyt se on ainakin saanut sen sähköposti, sen pitäisi vastaa, mutta jos ei se sano mitään, niin silloin se teoriassa hyväksyy sen mun ymmärryksen siitä palaverista, mitä sovittiin. Ihan sama, mitä me ollaan niin kuin se on lässytetty.
Mutta mä luulen, että sit se nauhoite ja tää niin on sitten vähän ristiriidassa ja sitten ollaan taas jossain niin kuin sotkussa kyllä. Ja koska tuosta tulee mun mielestä niin ainakin muutama semmoinen niin jännä skenaario mieleen, että keskusteluja käydään, neuvotteluja käydään, lupauksia annetaan niin kuin ymmärtää. Puolin ja toisin koetaan niin kuin houkutella toista niin kuin transaktioa. Ja molemmat niin kuin kuuntelevat niitä keskusteluja vähän niin kuin omista lähtökohdistaan. Ehkä niin kuin jonkun asian jättää kuulematta ja jonkun asian kuulee voimallisemmin ja tavallaan niin kuin lukee sitten pelitilannetta niin kuin itselle omia silmällä siellä läpi. Ja sitten se päätyy jossain vaiheessa ehkä paperille. Toisinaan se päätyy paperille. Se voi olla sitten sopimus tai pöytäkirja tai vaikka tämmöiset muistiinpanot sitten tästä keskustelusta. Ja sehän voi niin kuin päätyä paperille joko niin kuin sama sisältö, mistä on puhuttu, tai varsinkin jos on juristeja välissä, se voi olla niin kuin kehnojuristi, se päätyy, ei päädy ollenkaan, tai se voi niin kuin liiankin hyvä juristi, se päätyy niin kuin ihan eri tavalla kuin mitä oli puhuttu niin kuin oman asiakkaan niin kuin eduksi. Se voi tavallaan niin päätyä niin kuin monella tapaa paperille. Niin, miten jos pystyisikin tavallaan ajamaan sen keskustelun, vaikka joku sopimusneuvotteluun, ja sitten ottaa sopimuksen, ja sitten on tehty, niin tavallaan katsoa, että niin kuin kohtaako nämä. Että ollaanko me niin kuin, tavallaan, onko se niin kuin tästä, niin kuin, se mitä me ollaan neuvoteltu, niin onko se niin kuin päätynyt oikein sen mukaisesti, mitä tässä on niin kuin juteltu, onko se niin kuin päätynyt niin kuin sinne päinkäin siihen niin varsinaiseen sopimukseen. Eli tavallaan pystyisi tavallaan niin kuin ajamaan sen sopimuksen nyt sen nauhoitetta vasten, ja tavallaan katsoa, että onko tässä niin kuin onko nämä niinku sama asia? Toi on niinku tänään pystyisi tekemään tuommoisen. Me tehdään periaatteessa niinku, me tehdään tarjouspyyntöanalyysejä niinku tekoälyllä, missä niinku tavallaan on koulutettu se toimimaan kuten kiskon myyjä. Ja nyt sitten, mitä mä oon miettinyt jossain vaiheessa, jos me tehdään näitä julkisia tarjouspyyntöä tai tarjouksia enemmän, niin se, että verrattaisiin omaa tarjouspyyntöä siihen, mitä on niin kuin pyydetty. Ja just pisteytyksen osalta ja muuta. Ja toi on niin kuin sama, että okei, että riippuen palaverin pituudesta, siinä on aika paljon kaikkea, mikä pitää käydä läpi, mutta jossain tuommoisessa tekoäly hyvin pystyisi niin kuin auttamaan. Ja ainakin nostaan sille, että näitä mä ehkä kattosin. Sen sijaan, että kuuntelee tunnin palaverin, niin sä saatkin 2 A4. Joo. Se on varsinkin jossain niin kuin isoissa IT-hankkeissa, missä on niin kuin paljon, vaikka paljon sisältöön tai SLA tai paljon sellaista tavallaan niin kuin substanssikeskustelua, mitä käydään läpi. Niin tavallaan se keskustelu käydään tietyllä porukalla, että se dokumentoidaan osin samalla, mutta osin eri porukalla. Niin tavallaan siinä voisi olla tietty niin kuin kiinnostavuus, ainakin niin kuin business ownereilla tavallaan verifioida se, että onko ne keskustelut, missä he olivat mukana. Ja mitkä heitä vaan tuntee, niin onko se niin päätynyt tavallaan näihin papereihin? Ja just toi, että jollain business ownerilla on tietyt jutut, mitkä kiinnostaa sitä eikä ne muut, niin saisi tavallaan sen infon sieltä. Tai että pystyisi vertailemaan vaikka eri sopimuksia tai mitä vaan. Joo. Niin, ja just, että jos se on helppoa, niin kyllä niin kuin meidänkin hankkeessa, että meidän sopimukset on usein just tosi ketterää kehitystä, että ei niissä ole mitään 300 sivun speksiä, mitä voitaisiin sitten niinku vertailla. Et usein se on niin, että ollaan just käyty niitä jotain keskusteluja, okei, ne voisi iteroida. Sitten me tehdään joku ehdotus, ja sitten se varsinainen tarjous on silleen, että niinku, siihen on niinku hyvin lyhyesti kuvattu se, että mitkä ne vähän niinku tavoitteet on, mitä se järjestelmä tekee tai projekti, mitä sen ne niinku deliverablet on. Ja sitten siinä on, että liitteeksi laitetaan sitten se ehdotus ja ehkä jotenkin viitataan niihin keskusteluihin, mutta se on aika silleen höttönen tietyssä mielessä, koska me ymmärretään se, että okei, me niin kuin, että se vähän niin kuin alkaa jollain määrittelyprojektilla, jos sitten syvennetään sitä ja tehdään protoja ja kaikkea tällaista näin, niin se tulee muuttuu niin paljon, mutta olisihan se silti mielenkiintoista, että jos sen niin kuin helposti saisi, että ota nämä keskustelut, ota tämä ehdotus, nämä niin kuin tekstisisällöt ja sitten vertaa. Ehkä se, että miten se todennetaan se, että mikä se niin kuin lopputulos on tullut, niin se on ehkä haastavampi tässä näin. Ja sitten meillä on ehkä erilainen bisnes sinällään. Me aika lailla tehdään tuntilaskutusta pelkästään, jolloin meidän riskit on niin kuin pienemmät ja asiakkaankin riskit tavallaan me ei sitouduta mihinkään vuosien hankkeisiin, vaikka äsken kuulit 7 vuoden projektista, mutta se on eri juttu. Ei sitouduta vuosien hankkeisiin, vaan se on enemmän silleen, että me ensinnäkin aluksi koestetaan luottamusta ja niin kuin sitä toimitaan me yhteen.
jos meillä tulee punaisia lippuja siellä esille, niin sitten me ei lähdetä tekemään. Ja jos me jossain vaiheessa riitaudutaan, niin me yritetään tietenkin ratkaista se ja niin kuin selvittää se, mutta jos tuntuu, että tässä on jotain perustavaa laatua olevia ongelmia, niin sit varmaan molemmille parempi, että ei jatketa. Ja mutta sitten jos puhutaan niin kuin jostain bisneksessä, missä oikeasti joudut sitoutua ja niin kuin se on tarkkaa, niin kyllä mäkin tekisin tosi paljon muistiinpanoja ja litteroisin asioita. Ja. Se semmoinen niin kuin, tietty, niin kuin, mulla on niin kuin, mä olen niin paljon käyttänyt aikaa vuosien varrella semmoiseen niin pohdintaan, että mä en usko, että niin kuin ihminen, tai se tapa, miten me niin kuin sopimuksia tehdään, että me niin kuin tavan kirjoitetaan 10 sormi- tai 2 sormijärjestelmällä, naputetaan tekstejä, osin niin kuin hyvin kryptistä tekstuuria, monta sivua, ja tavallaan siinä on niin kuin se osapuolten sopimus. Että tämä olisi tavallaan se, niin kuin, mihin tämä ihmiskunta niin kuin päätyy lopulta. Että tavallaan tämä niin kuin tekstuaalinen tapa niin kuin kommunikoida. Mä jotenkin näen, että se on tavallaan hyvin niin kuin lyhyt tämmöinen evoluution niin kuin vaihe. Että ihminen niin kuin tavallaan kommunikoi niin kuin tekstillä. Vaan on se, niin kuin, tavallaan se perusmalli kommunikoida on niin kuin puhua ja kuunnella. Sehän on sitä vaan niin kuin se ihmisen niin kuin eläimenä, mikä on niin kuin se meidän luonteva. Ei se ole niin kuin lukeminen ja kirjoittaminen. Se on niin kuin tavallaan tämmöinen lyhytaikainen vaihe tässä näin. Niin tämä tavallaan, vaikka mä niin kuin sopimusten kanssa teen tavallaan päivittäin työtä, mä en sitten niin tavallaan usko siihen niin kuin mediaan. Se on se tavallaan se niin kuin ultimate. Mutta se on vaan niin kuin hirveän hyvä, se on hirveän tiivis informatiivisesti ja se on, niin kuin se on dokumentoitu ja siinä on paljon niin kuin hyvää siinä mediassa. Mutta mä en, varsinkin kun puhutaan tekoälystä ja muusta, niin mä en usko, että se on se niin kuin loppuhuipennus tässä tavallaan prosessissa. Mutta sitten tavallaan, mikä se tavallaan seuraava vaihe on? Mikä muu tapa on niin kuin dokumentoida keskustelua, että siihen voidaan palata ja että siitä voidaan niin kuin tavallaan selvittää, että mitä tässä niin kuin oli, mihin me niin kuin päädyttiin, mistä me juteltiin, mihin me päädyttiin, mitä me sovittiin, jos ei se ole sopimus, paperi. Niin mietin, että voisiko tavallaan, kun näitä keskusteluja tavallaan ehkä aletaan litteroimaan ja aletaan tavallaan dokumentoimaan, niin tarvitaanko me sitä sopimusta niin kuin enää ollenkaan? Että voisiko niin kuin vaan olla tavallaan tämä niin kuin äänite tai tämä niin kuin litteroitu teksti, jossa niin kuin käydään niin kuin vaikka joku projektin tavallaan sun tavoitteet ja mitä mä lupaan niiden osalta. Ne on tavallaan niin kuin ydinasiat on juteltu läpi. Kyllä. On syntynyt tavallaan sen kuin yhteinen ymmärrys, että näin mennään ja sitten jossain vaiheessa purstettu kättä, että jes, lähdetään tekemään. Niin tarvitaanko me tavallaan tämän ulkopuolella, jos me olisi tämä niin kuin litteroitu, niin tarvitaanko me sen ulkopuolella enää tätä niin kuin paperiprosessia? Jos meillä olisi tavallaan, me voitaisiin niin kuin vaan niin kuin hakea, niin voitaisiin tavallaan palata tähän niin kuin keskusteluun. Ja tämä on vaan niin kuin yritys niin kuin tavallaan niin kuin miettiä, että mikä se tavallaan niin kuin miten muuten voisi dokumentoida sopimus, paitsi tavallaan niin kuin sopimuspaperilla. Toi on mun mielestä tosi hyvä ajatus, koska sille niin kuin agreement as a podcast tyyppinen. Juuri näin. Koska mä mietinkin sitä, että pitää avaa silleen, että nyt kun me tehdään tämä podcasti, niin mitä sitten tälle audiolle tapahtuu, niin mä voin pyytää tekoälyä litteroimaan sen kokonaan. Siinä on timestampit, milloin on sanottu mitäkin. Ja koska mä oon laiska ihminen, niin mä usein pyydän siltä, että okei, tää on niin kuin podcasti, niin mikä tämän otsikko voisi olla? Mikä tässä on niin kuin se ingressi ja kuvaus ja näin. Ja sit mä voin vielä kun tosi laiska, niin sit mä oon silleen, että mitkä täällä on sun mielestä mielenkiintoiset kohdat. Koska mä oon laittanut editoijalle, että noissa kohdissa on ehkä jotain, mistä voisi ehkä jotain klippiä tehdä. Ja se tekee hyviä yhteenvetoja ja nostaa pääpointteja sieltä ja mitä tahansa. Niin se, että jos podcast olisi, niin kuin olisi tunnin sopimus niin kuin audio, niin siitähän me saadaan sitten myös tekstiversio. Niin kuin, että me saadaan, että tässä on nämä pääpointit ja tältä tämä niin kuin tavallaan näyttää. Mutta että tässä on tämä, että se originaali lähde olisi se keskustelu, koska nyt se menee silleen, että me istutaan pöytään, puhutaan millainen soppari se voisi olla. Ja sitten toisen puolen liian hyvä asiana ja tekee niin kuin jonkun version siitä ja sitten meidän liian hyvä tekee jonkun version. Ja sitten se menee semmoiseen ihme asiantuntijaneuvotteluun, kun meille oli ehkä selvää, mitä me ollaan tekemässä jo siinä podcastin aikana. Ja toihan on se kuvaus nimenomaan siitä, mitä tapahtuu tällä hetkellä. Se niin kuin sä
teksti erkaantuu siitä tavallaan osapuolten alkuperäisestä sopimuksesta, mikä on syntynyt tässä näin. Tähän se siis tavallaan niin myös tavallaan ihan sopimus juridisesti, niin se sopimus on nimenomaan tämä niin meidän yhteinen tahto. Se saa sitten jonkun muodon paperilla, ja sitä paperia tulkitaan, mutta kun aletaan tulkitsemaan, niin sitten aina pyritään palaamaan tähän alkuperäiseen keskusteluun, että mitä tässä on tavallaan tavoiteltu. Kyllä. Tähän se sopimus tavallaan onkin, että se on aina tavallaan approksimaatio, se tavallaan paperimuoto. Mutta voisiko se niin dumpata kokonaan veksi? Ja toi niin kuin lähentäisi sitä sopimusmaailmaa ja reaalimaailmaa, koska kyllähän se on niin kuin tosi tyypillistä, että kun ne sopimukset on tehty, niin sitten ne laitetaan kassakaappiin, ja siinä vaiheessa, kun sinne kassakaapille pitää mennä, niin jotain on mennyt pieleen. Että ei ole pystytty sitä sellaista niin kuin win-win-neuvottelun niin kuin, sitä pitää niin kuin yllä. Että okei, me ollaan tässä nyt löydetty, että tämä niin kuin yhteistyö kannattaa tehdä, mutta sitten jossain vaiheessa jompikumpi osapuoli tai molemmat on sitä mieltä, että ei tämä nyt ihan mennyt niin kuin puhuttiin, ja sitten mennään sinne ja pahimmassa tapauksessa sitten ihan tonne käreille asti mihin se sitten niinku menee ja sitten ruvetaan lukemaan niitä, niin sitten se on mielenkiintoinen ajatus siitä, että miten jos se skipattaisi, niin tulisiko parempaa neuvottelua ja parempia sopimuksia. Mä en tiedä, onko tämä meidän elinaikana, mutta mut sulla on ehkä enemmän tämmöinen niinku evolutionäärinen. No ei, mutta se niin. Mutta sitten jos se näin on, että se tavallaan tämä puhuminen tulee sitten niinku korostuu, voi, että tämä puhumisen kiinnittää sitten enemmän huomiota, että nythän tässä voi niinku neuvottelussa voi heitellä mitä vaan, koska se sopimusteksti sitten tavallaan ratkaisee ja tavallaan kun sä aloitit siitä, että miten niinku kulttuurisesti muuttuu, jos tietää, että äänitetään, niin ainakin tässä tilanteessa varmaan alkaa muuttua kulttuurisesti, että jos nämä aidosti alkaa olla myös niinku juridisia artefakteja. Niin, varsinkin jos siinä ei ole sitä luottamusta. Mutta kyllä mä näen tässä niinku semmoisen niinku suullinen sopimus 2.0. Niin. Ja se, että aluksi jutellaan, sitten siinä pitäisi olla ehkä semmoinen vaihe, tai jos niinku halutaan, mitä mä sen itse pelaisin, jos silleen, että kysytään tekoa, että onko jotain asioita, mitä me ei olla käsitelty tässä, mitkä olisi niinku järkevä käsitellä, tai asiantuntijat. Ja sitten jatketaan keskustelua vähän, ja sitten tulee se yhteenveto, ja sitten meillä on niinku audio, ja meillä on niinku transkripti siitä, audio poistetaan, koska muuten kyllä se pitää tallentaa tässä tilanteessa, koska molemmat suostuu siihen ja muuta. Mutta suullinen sopimus 2.0, niin kuin web 2.0 tai 3.0, niin suullinen sopimus. Ja juristit on ihan kauhuissaan tässä, koska heidän asiakkaat useasti tämmöisiä nopeasanaisia liikemiehiä tai yrittäjiä, joilla että juttua tulee. Ja juristit useasti vähän rauhallisempia se taustalla, että heidän aikansa tulee sitten myöhemmin, kun antaa näitä nyt puhua tässä näin. Mutta nyt jos se puhuminen on nyt se sopimus, niin sehän on tavallaan, se niin menee nämä tavallaan niin valtasuhteet tai asetelma ihan kuin päälailleen. Että tai sitten sen juristin pitää niin kuin etukäteen. Niin. Tässä on niin kuin tämä niin kuin ohjeet, mitä sun pitää sanoa. Mutta kyllä mä sen näen, koska siis niin kuin startup-maailmassa niin kuin on ollut just näitä, niin kuin, että johonkin servettiin kirjoitetaan juttuja. Niin tää on niin kuin 1000 kertaa parempi. Niin. Vesa, sä teet paljon muistiinpanoja. Miksi sä teet niitä käsin tai kirjoittaja? No monestakin syystä. Riippuu vähän, että missä niitä muistiinpanoja teen. Mutta kyllä siihen liittyy esimerkiksi se, että auttaa keskittyä. Mulla itsellä ainakin. Että sä kuuntelet, mitä joku sanoo ja sitten sä ajat sen sun oman systeemin läpi tekstiksi. Niin sit kuuntelee vaan paremmin. Että kyllä se on semmoinen niinku ihan selkeä. Sitten myös se, että niin voi palata. Ei tarvi muistaa niin paljon. Niin se on sitten se niinku toinen, mitä nyt tässä näin tulee nopeasti. On ehkä muitakin hyötyjä, mutta toi on mulla kanssa. Mä oon kokeillut siis näitä nauhoitusjuttuja. Mä oon myös kokeillut semmoista, että kone käytännössä nauhoittaa koko ajan jollain tasolla, mitä mä teen. Ja mä en ole saanut niistä vielä ainakaan niin paljon hyötyä, että just tommonen niinku tietty sopimusneuvottelu voisi olla semmoinen, missä se olisi hyvä, mutta jos mä oon palaverissa, että teen muistiinpanoin, niin ei mulla ole tullut tilannetta, missä mulla olisi ollut semmoinen vitsi, kun olisi niinku
muistiinpanot siitä. Että varmaan jotain, mutta et oliko se oleellista, niin kuin menee ohi. Mutta se, että mä keskityn ja mulla on niin kuin sillä palaverilla on mun päässä silloin joku tavoite mulle, niin mä oon niin kuin tekemässä siitä. Ja sitten semmoinen yleinen litterointi, niin ei ehkä omassa, tai niin kuin nauhoitus niin kuin omassa duunissa vielä olisi tuonut ihan hirveästi apua. Pysyisit sä lukemaan jonkun muun tekemien muistiinpanoja? En varmaan, ja eikä ne mun muistiinpanot ole sellaisia, että ne on niinku jaettavaksi tai että sit niistä pitää kirjoittaa erikseen. Eli tavallaan sä muistat siitä muistiinpanostakin sen tavallaan sen muistiinpanemisen sen ajatuksen, mikä sulla oli, kun sä olet sen muistiinpanon tehnyt. Niin. Se tavallaan ainakin mä kirjoitan tänne ylös. Niin. Ja silloin niinku vahvempi muistijälki, niin mistä puhuttiin tuossa, että sitten jos, niinku, miksi mä edes menisin lukea jotain tekoälyn kirjoittamia muistiinpanoja, tai kuinka paljon mua ärsyttäisi, että se lisäisi mulle jotain tuduita siitä palaverista, ilman että mä oon niinku halunnut tehdä, niin niinku ei vielä. Ehkä, niin, en mä tiedä. Ehkä silleen, että se voisi niin kuin, tavallaan kun mä oon tehnyt ne muistiinpanot, niin sit se on silleen, että sä unohdat tästä tämän jutun, mikä sanottiin, tai jotenkin silleen, että se olisi siinä niin kuin mahdollista, mutta mulle se niin kuin nauhoitus tuntuu vielä oudolta sen takia, kun ihmiset pyytää siihen sitä lupaa. Niin. Mutta siis tämä nauhoittaminen, ollaan puhuttu paljon tästä sopimuksista ja sopimisista, mutta siis tämähän tulee, meillä alkaa olla varsinkin Jenkeissä muutamia toimistoja, jotka kun heidän juristi on Teamsissa, neuvoo asiakasta jossain asiassa, niin siellä on koko ajan tämmöinen niin kuin tekoälyagentti, seuraa keskustelua. Ja tietysti vähän tämä on niin kuin mestari kisälle ajatus, että se agentti oppii sen niin kuin neuvonannon sisällön. Ja varmaan ajatus, että jossain vaiheessa mestari voi jäädä pois ja sinne jää vaan tämä kisäli sitten hoitamaan. Ja siis tavallaan näinhän se menee, että kaikki neuvonantobisneset, konsulttibisneset, tämähän on tämmöistä niin kuin samoihin kysymyksiin uudestaan more or less, niin kuin samalla tavalla vastaamista. Siihen tämä tavallaan perustuu, että sä tuo rutiinin tiettyihin niin kuin kysymyksiin ja tavallaan tietty niin kuin näkemys, mitä sä sitten toiset sitten jokaiselle asiakkaalle, niin eihän tätä niin kuin pitäisi kauan kuunnella kenenkään meidän niin kuin tavallaan, niin tavallaan joku oppii tekemään sen niin kuin suunnilleen samaa. Niin, kyllä mä uskon, että niin kuin meidän alan neuvonanto menee tämmöiseen, tavallaan agentit hoitaa sitä. Silloin kun se menee tähän niin kuin tavan toistuvaan. Ja toistuvaa vain 90% neuvonannosta. Niin, ja varmaan myös sellainen niin kuin riskianalyysi, että joissain asioissa on niin kuin joko sen riskin toteutuminen tai sitten sen riskin vaikutus on niin pieni, että ei kannata vaivautua ollenkaan, ja sitten joissain on se, niin kuin, että kysy agentilta, ja sitten jotkut on sellaisia, niin kuin, että nyt niin kuin 20 tyyppiä kokoushuoneeseen ja viisaimmat päät yhteen ja niin kuin pitää oikeasti niin kuin silleen päivän verran puida sitä asiaa. Niin. Mitä sä näet on niinku itse oman ammatin kannalta, koska toi on niinku käytännössä täsmälleen sama, mitä niinku ohjelmistokehittäjät tällä hetkellä näkee. Että se, että sun ei tarvitse tehdä niitä yksinkertaisia juttuja enää, niinku, joita sä koko ajan toistat niin itse. Ja musta tuntuu vaan, että se on niinku varmaan aika monessa ammatissa se, että nyt on niinku tasonnoston paikka tavallaan, että mennään siis niinku ylemmälle tasolle ja tehdään merkittävämpiä asioita ihmisten toimesta, että säästetään aikaa, mutta miten sä niinku itse näet sen, että meneekö se niinku teidän ammatissa samalla tapaa? No siis kun niinku yksinkertaisia asioita toistetaan, sanoit näin se varmaan on, mutta mä uskon myös niin, että siis niinku myös kaikkein vaikeimpia asioita toistetaan. Siis tavallaan myös se kaikkein niinku, tietyllä tapaa niinku, jollain kriteerin niin kaikkein vaikeimmiksi niin koetut asiat, niin ne on myös ihan samalla tavalla toisteisia. Kyllä. Jos on tietty inputti, niin saa aina tietty outputti. Kyllä. Se siis tavallaan ei se peruslogiikka. Mun verokollega toteaa, että kun sä kysyt tekoälyltä, että mikä on niin viimeinen juridiikan muoto, mikä niin disruptoituu, niin on kansainvälinen verojuridiikka. Että se on tavallaan siellä niin kuninkuuslaji. Kansainvälinen verojuridiikka. Mutta se on täysin niin input-output maailmaa. Siis tavallaan yhtä lailla tavalla toisteista. Se voi olla, että se on tavallaan, siellä on niin kuin liikkuvia osia ja tavallaan aika harvahan sitä harrastaa, että tavallaan ekspertit on eksperttejä, mutta ei sitä tarkoita, että jos eksperttejä vähän, etteikö se olisi toisteista. Et ihan yhtä lailla vaan siellä niin kuin kukkulan huipulla niin on toisteista neuvonantoa
Ja ihan yhtä lailla tavallaan tämä agentti mun mielestä pystyy sitä toisteista neuvonantoa antaa. Kyllä, jos se pystyy palastelemaan, että ehkä tuossa on niinku silleen, että tällä hetkellä tuntuu, että tekoälyn niinku ohjelmoinnin kannalta niinku ne yksinkertaisesti on helppoja, mutta sitten samalla myös toi, että sit kun aluksi oli silleen, että no en mä voi vähän suunnitella ja näin, kyllä mä oon paljon parempi suunnittelemaan asioita niinku tekoälyn kanssa kuin ilman. Aivan. Ja Sam Altman OpenAIn toimitusjohtaja sanoi hyvin sitä, että 10 vuotta sitten, kun mietittiin tekoälyä, ja mitä se tulee tekemään, rekkakuskit eka ja robotteja tehtaisiin ja näin, ja viimeisenä sitten niinku tämä luova, niinku todella niinku korkeiden positioiden homma, ja nyt se on niinku käytännössä toisinpäin. Itse asiassa reka-ajaminen on aika vaikeeta ja meidän pitäisi ehkä maksaa niille tyypeille enemmän. Tämmönen niinku ja lasten hoitaminen päiväkodissa on myös tämmöistä. Just tämä. Alipalkattuja tällä hetkellä. Ja silleen niinku selkeästi haastavampi. Ja sitten silleen, että rakenna prototyyppi tästä palvelusta, niin se tekee jo se. Ja sitten me ollaan silleen, kyllä me tehdään se vielä vähän paremmin. Silleen, niin. Mutta se oli mun mielestä vaan hyvä, koska siis siinä on se, että sä pystyt periaatteessa tekoälyn kanssa tekemään mitä tahansa, jos sä teet näppäimistöllä ja pystyt pilkkoon sen sun työn niinku prosessiksi, missä on niinku erilaisia polkuja ja muita. Ja mä luulen, että suuri osa ihmisistä pystyy tekemään sen. Rakentakaa he mulle semmoinen tämmöinen Teams-agentti, joka oppii sen neuvonannon, mitä mä annan. Kyllä semmoinen on niinku mahdollista, jos sitä, niinku, ja sullakin on varmasti dataa riittävästi. Mun piti tuossa vielä sanoa tuosta muistijäljestä, koska toi on mielenkiintoinen niinku se, että mitä on oikeasti tapahtunut ja mikä se muistijälki on. Ja tämä liittyy tekoälyyn myös silleen niinku datan osalta, että mä tuossa viikonlopun aikana niin, annoin tekoälyn indeksoida mun päiväkirjoja. Niin kuin, että mitä niin kuin 4 vuoden ajalta, mitä siellä on tapahtunut ja näin. Ja se tekee niin kuin tavallaan ihan hyvää yhteenvetoa esimerkiksi mun kehityskohteista, joka oli silleen, että en mä oon muistanut tämmöisiä kirjoittaneen minnekään, mutta ei se mitään. Ihan hyvä pointti, että pitäisi tuohon keskittyä. Mutta sitten sillä oli niin kuin joitain niin kuin silleen, mulla tuli monta kertaa mieleen silleen, että mun muistikuva tästä, mitä on tapahtunut, on täysin erilainen. Mä en muista, niin kuin, että tälle olisi tapahtunut, kun mä katson sitä niin kuin päiväkirjan merkintää, niin se tekoäly on tulkinnut sen niin kuin pikkasen eri tavalla. Mutta heti kun mä luin semmoisen, että okei, tämmöinenkin kehityskohde on olemassa, mutta että tavallaan se mun muistikuva, mitä on tapahtunut ja mitä mä oon kirjoittanut, on varmaan vähän ristiriidassa, ja sitten se tekoälyn tulkinta siitä, mitä mä oon kirjoittanut, niin oli vaan semmoinen, että jos siinä on vaikka ollut 100 sanaa, niin se on ehkä 3 niistä ottanut, tai silleen, että tätä se tarkoitti, niin kuin tosi silleen, niin kuin, jotenkin summittainen semmoinen ymmärrys siitä. Ja sitten jos kertaantuu, ja tuohon toki pystyy vaikuttamaan, mutta et siellä on niin kuin tiettyjä haasteita, että aika itsekin niin kuin hallusinoimaan, mitä sitä on niin kuin tehnyt 2 vuotta sitten. Nauhoitatko sä, Vesa, mitään palavereja? En ole kyllä vielä nauhoitellut. Meinaatko sä nauhoittaa? Ehkä nyt, en mä kyllä tiedä. En mä tiedä. Mä haluaisin aloittaa nyt tämän Teams-nauhoittuksen. Pitäisi vaan löytää se joku työkalu, mikä no siis Teams on sisäänrakennettu kyllä se Copilot. Joo, mutta mä haluaisin jotenkin sitä vaan, että se on niin kuin läpinäky. Jotenkin niin kuin itsellä enemmän kontrollia siihen agenttiin, että sitä pystyisi jotenkin myös tavallaan Teamsin ulkopuolella kouluttamaan tai niin antamaan sisältöä. Että jotenkin niin kuin tavallaan enemmän jotenkin enemmän niin kuin itsellä hallittavissa oleva agentti. Millaisessa, onko niin Microsoft-maailma vai missä työskentelet suuremmassa osaksi? Microsoft on se yleisin, niin se vaan on. Sitten on näitä satunnaisia Google Meettejä ja muita Zoomeja hyvin harvoin, kun jenkkeihin joskus on. Et mä näkisin tavallaan, että nauhoitusagentti on yksi, se tekee sen litteroinnin, mutta se, mitä mä sinuna lähtisin tekemään, niin on, että rakentaa semmoista tietynlaista ohjeistusta ja niin kuin tavallaan dataa ja sopimuksia, mitä voi tällaiselle tekoälylle jakaa, että tälleen sä toimit. Että sen mä oon niin kuin tajunnut sen, että just tämä, että oman niin prosessien automatisointi, sen tukeminen vaatii sen, että ekaksi sä pystyt selittämään jollekin, että näin mä toimin, tää on mun duuni. Eka mä teen näin, sit tää, ja
sit lähtee sitä palastelee ja tavallaan opettaa, niin sit se alkaa menee, mutta et mun mielestä se paras tapa ajatella tekoäly ylipäänsä on se, että se palkkaa uuden työntekijän. Mitä sä opetat sille? Että... Niin. Ja niin. Mä oon alkanut dokumentoimaan tosi paljon omaa tekemistä ja silleen, että tämä projekti on tämmöinen, vaikka mä tiedän mikä se on, mutta se, että mä voin sitten jollekin sen antaa. Niin, ja just toi konteksti. Että osa sitä handbookia, että okei, on niinku tiettyjä prosesseja ja vaiheita ja niin poispäin, mutta sitten myös se silleen konteksti, että mä oon tämmönen heppu ja tää on tämmönen projekti ja niinku toimitaan tällaisessa ympäristössä ja täällä arvostetaan tällaisia asioita ja sitähän se vaatii. Sama kuin se, no ehkä uudella työntekijällä on se silleen, että sille ei tarvitse selittää silleen, että toimimme nyt Suomessa ja niin kuin, silleen, tämä on startup ja niin poispäin, että he niin kuin, osaa myös aistia sitä, että tekoäly on vähän sellainen hölmöläinen, että sille pitää se konteksti tarjota niin kuin kokonaisuudessaan ja aina uudelleen, koska se muistikin on sitä kultakalan luokkaa. Ja sitten just se, että ei lähde tekemään niinku heti kaikkea tai koko systeemiä, vaan tuollakin on varmasti sillä, että analysoi tämä sopimus. Mitkä tässä on niinku potentiaaliset riskikohdat, mitkä on vähän oudosti kirjoitettu, että luen näitä tarkemmin läpi tai jotain, mikä niinku tukisi, ei poista sitä kokonaan, ja sitten noita on pakko niinku testaa alkuun, että leikkii sillä ja katsoa, että eihän tässä ole mitään järkeä. Hyvä esimerkki oli tuossa, että innoissani pulttasin meidän CRM:n tekoälylle ja oli silleen, että nyt me analysoidaan myyntiä ja sitten mitenköhän se oli jotenkin 6 kauppaa tänä vuonna ja kaikki nämä yritykset, mitä tässä on, niin mä en ole ikinä kuullutkaan niistä. Että se hallusinoi käytännössä kaiken varmaan. Oli siellä ehkä yksi yritys, mikä oli meidän ja sitten mä olin vaan silleen, että kun mä oon tehnyt kiskon myyntiin, laitoin vaan näille, että tämmöistä tuli. Ja sitten mä olin silleen, että ei tässä ole mitään niinku tolkkua. Mulla oli vähän semmoinen viipakin, että ei ole ehkä mitään tolkkua. Katsotaan. Mutta joo, toi on mielenkiintoinen. Kyllä tässä paljon niin on hankkeita erilaisia omaakin toimialaan liittyy sopimuksiin ja niitä analysointia, laadintaa ja ylipäätään neuvonantoa. Paljon tällä tavalla tapahtuu, mutta mä haluaisin yhden aihion tavallaan jotenkin käynnistää myös tavallaan tämä vähän tämän päivän teemaa tähän, että joku kuuntelee ja tavallaan muodostaa sitten tavallaan tekstin ja tavallaan koittaa tekstistä tavallaan muodostaa, että mitä neuvoita annetaan. Kyllä. Että tavallaan luoda siihenkin prosessiin, tavallaan siihenkin tuoda jonkun tämmöisen AI-kulman ja katsoa, että mitä sieltä lähtisi tulemaan. Kyllähän tuo varmasti olisi hyvä ja siis mulle tästä keskustelusta jäi nyt toi siis puitesopimus 2.0, koska se on hyvä ja sitten ehkä just tai niin ton yksityisyyden suojan kautta silleen, että se, että jos mä ymmärräsin oikein, niin voin nyt seuraavassa palaverissa olla silleen, että saatte litteroida, saatte pitää audion niin kauan, kunnes saatte sen litteroinnin tehty, mutta sitten tuohatte sen, koska mä omistan mun äänen. Niin, no siis se on aika iso assetti. Mutta sitten mun on pakko sanoa, mä oon toisaalta sitä mieltä, että informaatio haluaa olla vapaata ja mä luulen, että me vaan koko ajan vaan jotenkin yritetään estää kehitystä silleen suojelemalla sitä, mutta mä ymmärrän toki, että me niin, ja jotenkin nyt yhteiskuntana askeleelta. Aika niin kuin nopeasti edennyt. Tai kun mä yritin just miettiä, että ei varmaan kyllä niin kuin ennen tätä vuotta niin kukaan on ollut, että nauhoitetaan. Ja nyt niin kuin ihan tuolta niin kuin, että selkeästi noissa korporaatioissa, niissä on ollut koulutuksia, ja mä luulen, että just Microsoftin Copilot, se on niin kuin iso juttu, että et vähän just se ajattelu, että jos teidän kaikki niin kuin tiedostot on SharePointissa, jos teillä on joku vaikka Dynamicsin CRM-käytös, teidän kaikki asiakasdata ja niin kuin kaikki kauppadata on siellä, niin jos te luotatte, että Microsoft pystyy pitämään ne turvassa, niin miksi sä et luottaisi, että se Copilotin. Että jos se niin kuin selkeästi sanoo, että näitä ei käytetä mihinkään yleiseen koulutukseen tai teidän oma datavarasto, mihin tämä niin kuin muistijälki tästä näin menee, niin just noi suomalaiset korporaatiot on niin kuin vähän mennyt siihen, että kyllä näitä niin kuin voi nyt ottaa käyttöön, niin tuntuu, että niin kuin silleen viikoittain on niin kuin, että ihmiset kysyy just sitä, että saako laittaa nauhoituksen päälle. Mä haluaisin kysyä niiltä, että näytä mitä sä oot tehnyt. Niin kuin tavallaan miten tää on auttanut sua. Niin, mutta ehkä nekin menee ne työkalut eteenpäin. Saattaa olla, että syksyllä sitten tulee joku just se Copilot Summarizer 3.0 ja se on sitten jotenkin niin huikea
ja hyödyllinen. Et onhan aikaisemminkin nauhoitettu, siinä on meilläkin nauhoitettu jotain sellaisia, mitä on ajateltu, että joku haluaa katsoa niitä. Siis jotain vaikka firman infoja. Mutta ne on ihan niinku videoita. Ja no ehkä niistäkin nyt jonkun silleen Slack transcribin tai Google Meet transcribin sit niinku saa, mutta käytännössä ne katsotaan videoina, jos niinku kiinnostaa. Et eihän se niinku nauhoittaminen ole uusi asia, vaan jotenkin tämä, että mitä se tekoälyllä tehdään ja sitten se, että se on liikkuva maali. Että tänään transcribataan ja ehkä niinku just tehdään tiivistelmää. Ja on tuossa korporaatiotasolla silleen, tai mikä tahansa, vaikka junnu myyjä jossain myymässä jotain, ja sitten mitä siellä, mä haluan tietää tästä enemmän. Sitten sä voit lukea sen tarkemman yhteenvedon siitä ja näin. Tai itse tosi huono nimien kanssa, kyllä mä kirjoitan niitä muistiinpanoihin välillä ylös, mutta saattaa varmasti olla, että mulla on suuri osa muistiinpanoista, missä ei ole, että ketä siinä palaverissa oli, jonka tekoäly olisi voinut helposti laittaa sinne, tai mikä ikinä se onkaan se info, koska mä oon tietyllä tapaa fokusoitunut, kiinnostaa vaan ne jutut, mitkä liittyy siihen omaan tekemiseen tai lähiympäristöön, ja sitten muu menee ehkä ohi, niin kaikkeen tommoseen. On yksi semmoinen sopimisen laji, missä itse asiassa näitä nauhoitteita käytetään, ja se on itse asiassa tavallaan kuninkuuslaji. Tässäkin tietyllä tapaa muutos lähtee sieltä ihan huipulta, eikä sieltä pohjalta, että yrityskaupat, niissä on tämmöiset johdonhaastattelut, eli tavallaan ostaja haastattelee, imee sieltä tavallaan kaiken tiedon tästä kohteesta, ja yksi osa on, sieltä tulee tämmöiset dokumenttipyyntöjä, ja tavallaan dokumenttia laitetaan tämmöiseen dataroomiin, mutta sitten on myös tämmöinen management interview, että he haastattelee hyvin tiukasti monta tuntia johdon, että sieltä tavallaan he kaivaa kaiken esiin. Ja nämä management interviewt, niin ne otetaan nykyään nauhalle. Ja ne nauhat tavallaan on osa sitä yrityskaupan dokumentaatiota. Eli tavallaan siinä kaikkea niissä transaktioissa, missä intressit on kaikkein suurimmat, missä liikkuu kaikki isommat eurot, niin siellä itse saa olla jo tässä maailmassa. Tuossa on muuten, tuli tosta vaan mieleen silleen, että äänestä pystytään tunnistamaan potentiaalisia tunteita, mitä tämä henkilö... Ja mulla tuli silleen tosta mieleen silleen, että oot vaan silleen, että onko teillä näin ommeinen, niin kuin silleen, että sä voit siitä, miten sanotaan, tekoäly voi tulkita silleen, että nyt täällä on tämmöinen punainen lippu, tämä ei tarkoita mitään, tämä on automaatio, mutta meidän pitää vähän kysyä enemmän tästä asioita. Siinä on tosi mielenkiintoinen ja varsinkin just tommoinen tilanne, että sä haluat myydä ja haluat, että yritys näyttää niin hyvältä kuin mahdollista. Mutta tosi mielenkiintoisia juttuja. Mä lupaan ainakin ajatuksen tasolla, niin puitesopimus 2.0 edistää. Vai suullinen sopimus 2.0? Niin se miksi mä puhun suullinen sopimus 2.0, mä oon puhunut puitesoppareista liikaa, niin sitä edistetään ja mielellään jeesaillaan kans suakin noissa jutuissa. Ja jos kiinnostaa, niin tuu joskus puhumaan myös muista soppareista. No niin. Koska se on suullinen sopimus sitten tässä. Poistan tuon audio. Tätä ei tapahtunut ikinä. Mutta todella paljon kiitoksia, että tulit. Ja toivottavasti, no tätä oli just kysymässä, että ensimmäinen podcast, niin millainen fiilis jäi? Hyvä fiilis. Hyvä fiilis. Olen hyvin tyytyväinen. Tuli kutsu ja vastasin myöntävästi. Joo, ja pahoittelen, että jouduttiin siirtämään ja kaikkea, mutta tämä oli hyvä. Niin jos ihmiset haluaa olla suhun yhteydessä, niin linkkarista ainakin löytyy. Joo. Niin voidaan laittaa linkkarilinkkiä ja muuta. Niin kiitos tosi paljon. Kiitos teille. Tämä oli oikein loistavaa. Lähti ajatuskella pyörimään ja litterointi kohta. Yes, kiitos. Moi moi. Moi.